ennen vanhaankin harrastettiin kierrätystä, että tämä ei ole ihan mikään meidän aikamme juttu. Et jos katsoo oikein tarkasti tuolla kesäretkillä maakunnassa, niin siellähän näkee monessakin paikassa vaikkapa hieno vintin ikkunan navetassa tai varastossa, niin yllättävän hienon. Kenties se on se vanhan talon lasikuistin ikkuna. Et kierrätyksestä voi olla myöskin tämmöistä visuaalista iloa, että voi niinku tutkia, miten ennen on kierrätetty. Vanha ikkunahan on todella pitkäikäinen. Se on tehty valikoidusta puusta ja siinä on hienosti mietityt detallit ja se on itse asiassa oikein täydellinen tuote. Ja näin, jos se sitten ottaa käyttöön kierrätykseen, niin ei se tarvitse muuta kuin samoja pikkukonsteja, mitä tuolla tänäänkin Varaosapankin tilaisuudessa esitellään. Eli vähän kittausta ja maalia. Ja ei aina sitäkään, jos sitten ollaan tekemässä jotakin tilapäistä rakennelmaa. Vanhojen varaosien, kuten esimerkiksi ikkunoiden ja ovien käytössä, on vähän kuin kaksipiippunen juttu. Että rakennusperinteen ystävänä ja arkkitehtinä tietysti mielellään näkisi ne ikkunat sillä omilla paikoilleen, ne ovet avaamassa sitä vanhaa taloa meille. Mutta jos niin on nyt sitten käynyt, että ne eivät ole enää paikallaan, niin niitä ei suinkaan kannata heittää menemään, vaan nähdään mitä mainioimpia kierrätyskohteita sitten. Yksi hyvä pointti, minkä takia kannattaa käyttää kierrätettyjä rakennusosia, on se, että niiden laatu on usein ylivertainen siihen, mitä tänä päivänä saa. Vaikka pistettäisiin paljon rahaa, hankittaisiin parhaat tekijät, mitä tänä päivänä on, ei saada niin hyvää laatua kuin mitä 100 vuotta sitten. Vaikkapa, jos otetaan puutyöt, esimerkiksi puusepän taidot, niin näistä vanhoista kierrätetyistä osista löytyy aivan ylivertaisia osia. Niiden sekä valmistustekniikka että materiaalit on moninkertaisesti parempia kuin mitä nykypäivänä on saatavissa. Ja näin muodon niiden oletettavissa oleva elinikä ja elinkaari muodostuu pitemmäksi kuin nykymateriaaleilla, nykytekniikalla tehdyillä osilla. Näen vanhoille kierrätysikkunoille monta hyvää kohdetta. Esimerkiksi kasvihuone. Ja jos ollaan ihan oikeasti viljelijöitä, puutarhaviljelijöitä, niin silloinhan voidaan käyttää hyvin noita kerrostalojenkin ikkunoita, jos ei olla tekemässä jotain söpöä koristeellista kasvihuonetta, vaan ihan tämmöistä käyttökasvihuonetta. Mutta sittenhän voitaisiin leikkiä vähän ja tehdä yhdistelmän huvimaja ja kasvihuone. Kierrätettyjen rakennusosien käyttäminen on aina ympäristösyillä perusteltavissa. Ja mun mielestä on aika tärkeää määritellä muutama juttu ensin, että mikä on kierrätystä, mikä on uudelleenkäyttöä ja uusiokäyttöä. Ja kierrätystä käytetään yleisnimenä kaikille näistä kolmesta, ja kuitenkin kierrätys on yleensä tarkoittaa sitä, että otetaan rakennusosa tai materiaali tai mikä vaan asia ja laitetaan se uudelleen käyttöön sillä lailla, että voidaan käyttää sitä muussakin tarkoituksessa kuin alkuperäisessä tarkoituksessaan. Ja sitten uusiokäyttö sen sijaan tarkoittaa yleensä sitä, tai sillä ymmärretään yleensä sitä, että otetaan materiaalia ja käytetään se yleensä se pelkkä materiaali siitä osasta, että ei välttämättä osaa sellaisenaan, vaan otetaan ja vaikkapa muoviraaka-aine niin rouhitaan ja käytetään uudelleen, sulatetaan toiseen tarkoitukseen. Uudelleenkäyttö taas yleensä tarkoittaa sitä, että otetaan käytöstä poistettu osa tai materiaalia ja käytetään se siihen samaan tarkoitukseen kuin ensimmäistäkin kertaa, mihin se on alun perin suunniteltu. Tänä päivänä Suomessa syntyy noin 1,6 miljoonaa tonnia rakennusjätettä. Siitä kierrätetään tai hyödynnetään noin 70%, alueellisesti vaihtelee jonkin verran. Ja se mitä meille tulee, niin se on pääasiassa syntypaikkalajittelun jälkeistä sekalaista jätettä, mistä me sitten lajitellaan vielä hyödynnettäväksi noin 70% näihin edellä mainittuihin jakeisiin. Ja tavoitteena on koko ajan etsiä uusia hyödyntämiskohteita ja päästä niin kuin tässä, jos nyt menee jotakin energiaksi, niin jos se saataisiin menemään tulevaisuudessa materiaalikierrätykseen, niin
niin se olisi tietysti ympäristökannalta hyvä asia. Ja sitten toinen niin kuin päätavoite on kehittää nyt tänä päivän meneville jakeille, niin että niitä saadaan jatkossa hyödynnettyä jossakin, esimerkiksi kivivilla ja lasivilla, ja siitä on niin kuin alussa tällä hetkellä, että todennäköisesti vuoden päästä niitä pystytään ohjaamaan hyödynnettäväksi ja niillä on ihan todellista hyötykäyttöäkin. Kierrätysosien hyviä puolia ympäristön kannalta on se, että niiden käyttäminen, niin niissä ensinnäkin se valmistukseen kuluva materiaalipanos tai energiamäärä, se on aina ikään kuin kuitattu jo ensimmäisessä elämässä. Kun se materiaali tai osa on kertaalleen ollut käytössä ja se on käytöstä poistettu, niin se on ikään kuin kuitattu. Ja sitten niin pitkälle kun sen osan käyttäminen tai sen rakennusmateriaalin, kierrätetyn materiaalin käyttäminen ei aiheuta rakennuksen energiakulutuksen kasvamista, niin sillä perusteella voi aina sanoa, että se on ympäristöteko kierrätetyn materiaalin tai osan käyttäminen. Hoitakaa niitä olevia vanhoja ikkunoitanne ja antakaa niille pitkä elämä. Ja toisaalta voitte ottaa myöskin ottolapsia ja adoptoida täältä varaosapankista jonkun hyvän tavaran ja antaa sille uuden hyvän elämän.